Niin, pistetään tämä lumilingosta irrotettu moottorin pohjalevy tänne hitsottaan parilla pisteellä kiinni tuohon. Väännellään se oikeaan asentoon, että se tulloo ketjulinja siihen suoraan. Ja sitten vain tuolta runkoputkesta otetaan muutamat tuennat tänne ja samalla tähän välille vetästään putki, että saadaan tänne alle vähän tukkeen. Silloinhan se alkaa moottori pysyä siinä. Ja veto tulloo sitten tänne samalle kiilalle, millä on jarrulevykki siellä. Tähän vain sorvattaan semmoinen holokki ja jos ei löy valmiiksi semmoista aihiota, missä on tämän kiilaura, niin sitten viiloon siihen semmoisen uran. Ja sitten itse on sopivan putken, mihinkä kiinnitetään sitten se vetorissa tänne. Ei tarvitse ruveta uusia uria tekemään tälle. Tietysti se helppo olisi ehkä. Pitää nyt katsoa, että jaksanko minä käyttää tätä, että jyrsittään siihen uusi ura. Silloinhan se ei joku vaihtaa tämän vanahan kiinnikkeen vain siihen ja että siinä sopivan maporissaan sitten. Sillä olisi helpoin, mutta sitten se pitäisi käyttää jossain koneistettavana tuo uraa. No niin, tehdäänpäs tässä tämmönen pikku tilannekatsaus, että miten on auton rakentaminen etiistynyt. Pikkusen tämä on hittaasti nyt, hittaasti lähtenyt tämä homma etenemään, vaan eiköhän tässä vielä jotain saada aikaiseksi. Elikkä, siinä on tuo moottoripukki. Moottoripukki, mikä siihen tuli tällättyä, niin eihän tässä kun vaan muutama putki siihen ja se lumilingon aluslevy tuohon kiinni. Nyt kun tässä on näkyvillä nämä laakeripaikat, niin tuon näköisiin korvakkeisiin tulloo sitten nuo taka-akselin laakerit kiinni. Nämä on vain tämmöiset peltilätkät, mitkä on tämmöisen tavallisen pallopintaisen laakeriin. Laakerin sitten kiinnitykseen tässä olemassa. Heitetään läpäät siihen laakerin molemmin puoliin ja pultilla sitten kiinni. Tämä on hyvin kätevä systeemi. Ja aika kevyt. Ja tämä itse akseli on täällä sitten. Tuohon minä tussilla merkkasin silloin, kun tämä oli paikallaan ja moottori oli tässä pukilla, niin siitä sitten linjailin sen, että tuohon viivan kohdalle pitäisi olla se takarissa pyörimään. Siinä on vaikka minkälaista suunnitelmaa, että pannaan tämmönen toisen mikroaaton tämä pyörän napa, niin tuohon ehtisi sopivan kokoisen rissan ja tämä tähän, mutta se kun, ei kun 12 milliä ylettäisi vain tähän tuo kiila tästä, niin ei se oikein ole riittävän vankasti kiinni siinä. No sitten minä kekkasin, että minulla on näitä, mihinkä se normaalisti tulloo tuo vetorataas kiinni, niin näitä kaksi kappaletta. Niin minä pistän nämä vastakkain näin pultilla yhteen, niin sillä saa pistää sitä pituutta sen verran paljon, että tämä toinen ylettää kokonaan tuohon kiilan päälle ja sitten jatkomutterilla, kun minä venytän sitä pari senttiä, niin se sattuu just sitten tämä ketjulinja, mikä tulloo sille uudelle rissalle, niin se tulloo tähän, suohan säijettyä se kohta. Silloin siihen ei tarvitse tietää mitään osia, kun vain Kiinasta, jos minä tilloon sen rissan ja pulttoon paikalleen, niin sitä ollaan jo sitten hyvin lähellä sitä hetkeä, että pääsis ajaamaan tälle. Nyt minä en tähän videoon ennen näitä rakenteluhommia laita. Tässä nyt on mennyt niin pitkä, että on saanut tehtyä videoita, niin tämmönen pikainen tilannekatsaus vain tässä, että jos ei löydy Iisalammesta niitä ketjuja ja rissoja, niin sitten ne pitää tilata maailmalta ja sitten saadaan vasta 3 viikon päästä seuraavata videota, mutta
Kyllähän niitä luultavasti löytyy lähempätäkin, jos ei vaan hyvin kalliita ole. Semmonen on tilanne nyt.